sit sulla vai dassit. Iski tiettiin. Oi tuppi. Tulee just sieltä ru... Ota hyvä kulma. Lataa vaikka se mun. Oho, se on veli. Mä olisin pitänyt tappaa. Mä luulin, että tietää se, mikä tuli sieltä vasemmalta, missä mä oon, kun mä oon voinut sinne ylös. Ei, tää Firefest on se tyyppi, mihin mä tein 50 damagea. Mä en saanut edes assistia. Sä voit kaikki väärät tyypit. Jos mä en tappaa toi kultsikulli. Go. Tänne on kuulostaa vähän siltä kertomies ääneltä. Musta kertun mies äänet. Mitä? Ei. Oh. No, B-säteity. Ai vittu, ei ollutkaan. Tämä en nähnyt sinne. Tuli haulikko. Joo. Hyvä. Tarvitsen sitten liikkoa, vaan tää kulma ja pysy tässä. Toi pyöri on laivittu TMP:l tuo. Ne tulee tuo... Oho, toi yksi tulee midist. Toinenkin tulee midist. Oli heittämä sen paska. Ei tarvi kurkkiin, me voidaan tää kohdassa pysy piilossa. Joo. No voi siltä osoittaa kyllä järkevää paikkaa. Mä olin heittämässä sen. Siinä on save. Mut sit tota... Mä en ehtinyt. Tiedätkö? Mä oon nolla tappua vieläkin. Se kultsu kullutti sut. Aika ultata. Voidaan dapu. Dapu ultta. Dapu ultta. Ei siltä ole. Mä ajattelin stunnaa tää heti alun, mutta te voitte vaan ulttaa, niin sit mun ei tarvi stunnaa sitä. Tää katso ton kulma. Se lokki tää. Okei, ulti meni ihan turhaan. Ai niin, mulla onkaan Spike. Spike! Kenellä on Spike? Spike? Oha, vittu toi kusi. Ai mulla on Spike. Our Spike's down. Ei ollutkaan Spike down. Tuossa oli tuo... Pachella, joka ei tehnyt sillä mitään. Last round in the half. Excuse me, mature. Monsieur mature. Go. Se mikä round, joo. Olisiko mun sheriff? Eiku Aani tätä kierrosta. Oliks joku tän tota Spike? Mä lähden ulttaa nyt, mun nolla tappoo. Oho, mitä heitit sen mulle? Joo. Edis oli joku... One
switching sides. Feed, no skill. Ei, ope. She's mine. Mä pelaan Teacheria. Okei! Hyvä, että sä käänsit. Hyvä, että kaikki luitte sen samaan, eikä? Enemy remaining. Spike down mid. Oho. Watch out. Oota. Ne on ne purraa. Toisen ne on niin yep. Paskuista. On 4 HP. Kurkki tästä longi tästä niinku tätä kaukaa. Vaan menee midissä. Ten seconds left. Skadat! You're done! Skadat! You're done! Don't get stabbed. Bad way to go. Bad way to go. Skadat! Go, go, go! Gotta go! Gotta go! Go, ale, ale, ale. I'm out of here. Go, go, go. Go, go, go. Ale, ale, ale. I'll show them. Lintikka jo. Ale, ale, ale. Ale, ale, ale. This. This way. Enemy mid. Mitä vittua? Mä tein kaikki 62-30-14 damagea. Tää oli 3. Tai sit 4. Mä asuin 3. Tää on 3 assistia, voi että. Siinä oli 2. Lataa toistiina ennen kuin pussaat. Remaining. 30 seconds left. I can go out a little weaker. Coming through. Ehkä hyvät positiot teillä. 10 seconds left. No varmaan afki. Minkä puukottaa se? Lasaran suunta. Lähet oikein suunta, oikein ja oikein suunta. Mene, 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 juoksi, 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 miksi juoksi? Ei. Ei. Ruusun aimi. Ja kävellessä. Osuiks se siihen? Ei. Sekin vielä. Mä oon väärä hiel. It was a little embarrassing. Toivottavasti kukaan ei nähnyt. Mä näin. No, muuta kuin sinne. Majiru näki. Näkikö? No, se oli kuollut. Get out of my way! Get out of my way! Take this! Vittu. Yhtei, yhtei, yhtei.
planted. One enemy remaining. This way. Take this! Defenders win. What did I say? Don't mess with me. Don't mess with me. Miksi mä oon alempana kuin toi Majuju, kun mulla on paremmin toi mun kodea? Finissasit mun tapot. No mut siis silti. Niin oli niin vähän helttiä, saat niin vähän pisteitä. Niin vähän helttiä, saat 50% damage. Match found.